tää varmaankin toimii. Tai siis... Toivottavasti toimii. Moi. Moi kaikille. Mä kuvasin tästä pelistä ensimmäisen jakson tuossa eilen. Ja... Minä renderöin sen videon varmaan 3 kertaa naamakameran kanssa ja joka ikinen kerta jotain meni pieleen. Siis jossakin vaiheessa tuli semmonen juttu, että monta palloja. Niin, siis... Tuli jotain ensimmäisessä niinku naamakamera ja itse peli. Tuli ihan eri aikaa. Tarkistetaanpa. Joo, kyllä se kuvaa. Sitten yhdessä vaiheessa mua ei näkynyt ollenkaan sinne, ja se oli niin vaikee tasapainottaa se, että mä sain... Fuck off. Die! Joo, mä ärsyttää itteekin, mä joka ikisessä... Okay. Onks ostanut Dead Islandia? No. En. Muuten tässä vaan pelailee sitä, että niinku... Niin, että ei siinä mitään, että... Mitenkin? Opeta. Glue! Mitäköhän mä teen liimalla tässäkin pelissä? Sniffing glue. Haistelin liimaa kenties. Oi. Missäköhän mulla ois? Kuoli se. Niin ja mun melallakin on muuten healthi, se voi kuolla tän me pois. Molotovi. Tää. Metal scrap. Metallipaskaa, okei. Fuck off. Jaha. Meillä on vielä 57 minuuttia seuraavaan päivään. Ja lisää jumpaa. Mitä tämä nyt kaikkialta? Se oli pelottava kohta. Can't hurt to look. Like the take, me löytiin sytkäri. Tänne sytkärillä tehdään. Energy drink, sekin lupaa ESää suoneen, noin. Phone, puhelin. Mikä puhelimella tehdään, onko sillä kenttää mukaan? Bloody hell! Niinpä, verinen helvetti. Dead. Moi. My wife. My dad. My own fucking brother. Jesus Christ. What else could I do? Let him kill me. Why are you looking at me like that? Because I like to look you. What the fuck do you want from me? I like to look at you. I had no choice. You have nice six-pack abs. Moi. Rusty pipe. Mistä mä näin pyssyt? Jaa. Tää. Diving knife. Mistä mä nakkaan tätä? Pystyn. Jaa, makia. Ei mun mitään mennä tänne. Tässä on ovi. Jaa, avataan se. Moi. Päähän. Osuiko? Press G. Mitä mä nyt tein? Tällainen käsitö tälleen.
Passport to life. Passi elämään. Mitä mä teen? Mistä mä nyt painoin? Mikä toi jo? Pääsinkö mä... Need a hand. Yes. I really hardly need a hand. Oikini. Infos. Treidaa mun kans. Kuka tää on? Hetkine. Onko tää joku online-tyyppi? Onko mä lyö sitä? En. Okei, tää on joku online-ihminen varmaan. Ainakin se niin vaikuttaa siltä. Voiko ne vaan jatkaa matkaa, please? Lifeguard, security, key, ai me sit, no joo. Pitää radio. Ai se voi laittaa päälle, no sehän on hyvä. Sehän on hyvä yksityiskohta tässä pelissä. Voit pistää radion päälle. Tai pois. Voi että. Tosiaan muuten tuossa aiemmin renderin tota... Eka osa tästä pelailusta, mutta tiettekö mitä? This is hard. My. No. Perseelle. Ai se on elossa vielä. Älä, elää elossa. Se on vielä elossa. Noin hyvä. Mitä mun kameri? Miks sä sinne menit? Jei, tu... Mitä? Mikä sulla on? Okei. Okei. No joo, mut... Miksi mä unohan aloittaa se tiimin pois päältä silloin, kun mä pelaan? Au. Au. Tuo kävi kipeetä. Onko mulla vielä mun puukko? Jaa, nice. Miksi sä sitä lyöt? Ai se oli... Joo, rahaa. Kiitos. Kuka toi on? Onko mulla chattia täällä jossain? T... Y... V... B... C... X... C... A... Ei... Mä haluaisin puhua tuolle tyypille, mutta mä en tiedä miten puhun. How do I speak? How do I speak some random Finland? Bla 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 bla. No mitä nyt? Hei ihminen, kuuleks sä mut? Ja tässä on potkumakia. Mä en kokeilu vaan näitä... Se on joku neekeri. Yeah, it is really beautiful. Mitäs mä hyppään tästä? Haittaakse? Oi. You are playing alone. No. Se lähti. Se oli niin mukava, joku nigerialainen. Mä jäin jumiin. Voi kuinka ihanaa. Olepas nainen, kun tuo sun ähkiminen ei auta. Vaikka sä kuit sanot hi ja ha. No niin joo, hele. Jaha, okei. Okay. Boost mod. Boost heal related damage force handling or who do I... No tiettikö mitä? Tämä menee seuraavan jakson puolelle. Toivottavasti mä en saanut näitä jaksoja opattua enemmän, niin kertokaa tykkäittekö näistä. Ja... Tosiaan tää oli vasta toinen jakso, että älkää lisääkö mun pelaamistaitoja. Vaikka mä joudunkin välillä tuommoisten zombien syömäksi ja tälleen.